Jaha, kompressoriprojektia pukkaa. Kävin tuo synkrovlokkari hakkeen tuosta ja siinä sattuu olemaan semmonen metallinkeräyslava vieressä, melkein vieressä siinä ja ihan tommonen ehyen näköinen kompura. Kaikin puolin ehyen näköinen ja minä sinä sitten kysyin sitä isänä, että no mikä tuossa on vikana, että onko tuo niinku rikki ja se sanoi, että no siitä kannentiivisten vuotta ja että ei kuulemma levy osia, että ei kannata korjata, että se oli ostanut sitten uuden ja mä heti sinne, että no mulla itellä tuo vanha Piltema kompura tuolla varmaan 15 vuotta vanha on vähän pienempi, että mietin, että no saaskohan tuon korjattua, sitähän ei vielä tiedä. Otin se sitten kyytiin sitten siinä samalla tulilla, kun romuksiin menossa, niin ilmahan se sai ja lähdettiin tässä karhuryhmän kanssa tutkimaan sitä. Tuossa otinkin ilmansuottimen irti, ruuvasin vähän noita, mitä tuossa pinnassa on, eikö noita pultteja. Ja tuossa tuo painellähän ja nämä putket ja kannen pultit irti ja sitäkö vilikassoo, niin niinähän on kannen tiivisten vika. Vika on hyvinkin ilmeinen ja sieltä on pamahtanut tiiviste heikkouttaan taas sitten, onko ollut pultti löysillä tai jotakin, en tiedä, mutta se on mennyt rikki. Ja tarkemmin kun katsoo tiivistettä, niin tämähän ei kovin kummosta materiaalia ole, että eiköhän tuohon nyt tiivistä jostakin levytä. Ja jos ei kaupasta levy tiivistettä, niin eiköhän tuo nyt tuohon askartele itsekin. Jostakin joku, mistä sitä aikanaan mopo kannen tiivistettäkin tehtiin. Jotakin värkkiä, niin pitääpä alkaa kahtella, että mistä tuommoista tiivistä paperia löytyy. Eiköhän tästä vielä ihan hyvä kompuro tietenkin tuu. Moottori siinä, sähkömoottori on kunnossa, niin tuskinpä se nyt sitten kummempaa vikkaa. Tuosta se sanoo, että tuo siinä on vuotanut ja rikkihän se teki tuo tiivisti on ihan selvästi. Katsotaanpa löytyykö osia. Jaha, jatketaanpa kompressoriprojektin parissa. Kerkesinkin tuossa jo kasata tuon kannen ja nuo putket ja nämä muut mitä tuossa on. Nopean googletuksen perusteella niin siihen ei aivan hirveästi noita osia tuntunut löytyvän, niin sattuu tuossa töissä olemaan tämmöistä